se nostit tänne taas jalan? Se, kun mä menin siitä välistä. Niin. Tää voi kun lipsahtaa. Joo. Vähän. Kuuma kivitys. Joo, se niinku huomasi ja loppukoheita aika paljon alkaa. Tipaahan tästä katot. Luotat vaan niihin jalkoihin. No, nyt kun en voi ilman päällä levitä.
Haluatko sä puhtaasti mennä? En mä. Nyt täytyy.